Good evening to everybody from Finland. Hyvää iltaa kaikille täältä Kirkkonummelta. Today we have a full moon in Pisces. Tänään meillä on täydenkuun hetki kaloissa. I am quite sure that many of you were participating last night with Michael and you have been already very well aligned with the energies of the Pisces. Varmastikin teistä moni oli eilen Michaelin mukana hänen vetämässään kalojen virittäytymisessä ja siten olemme jo virittäytyneet hyvin näihin kalojen energioihin. Pisces is very huge sign. It is the sign that we are ending the whole zodiac. Kalat ovat mahtava merkki, sillä me lopetamme koko horoskoopimme kaloihin. We have two kind of energies in Pisces, or we may think so. Meillä on kahdenlaisia energioita, ainakin voimme ajatella, jotka liittyvät kaloihin. We have two fish going to different direction. Me näemme kaksi kalaa, jotka menevät eri suuntiin. And what does it mean? Ja mitä se tarkoittaa? It is indicating the personality and the soul as fish. Ja mitä se sitten tarkoittaa on, että persona ja sielu ilmentyvät tässä kalojen symbolissa. We know that the personality always wants to go where is the easiest way to go. Tiedämme, että persoonallisuus yrittää aina mennä sieltä, mistä on helpointa mennä. But the fish as the soul is the symbol of the one who is going against the stream. Mutta silloin, kun puhumme sielusta, sielu, ihminen jo alkaa mennä vastavirtaan. We don't mean that the one is then against the big laws. No, we mean that the soul is directed by the great life and one is aligned with the really huge, much more higher laws than that we can understand by the personality. Se tarkoittaa, että kalat, jolloin sielu ilmentyy jo niin paljon koskettuna niin suuriin lakeihin, ylimallisiin lakeihin, että ne ovat toisenlaisia, mitä persoonaa johtavat. The personality wants to have for himself, but the soul wants to give from oneself. Persoonallisuus haluaa itselleen, mutta sielu taas haluaa antaa omasta itsestään. When we think about the salmon, the group of salmon are those who are going back to their home place, which is normally in the far away from the ocean. Jos me katsomme näitä lohikaloja ja lohien sukua, lohi ilmentää juuri sielua, joka palaa kotipaikoilleen, kutupaikoilleen, joka on kaukana merestä. I'm sure that we have been seeing sometimes some documentaries of the salmon group, how far they can travel, how amazing trip they are going when they go back to their home little pool, which is their high on the mountains. Ehkä olemme nähneet kaikki niitä dokumentteja, joissa kerrotaan lohikaloista, jotka kulkevat pitkiä matkoja saavuttaakseen oman pienen lampensa vuorissa. They are jumping against the stream, they are jumping against the geometrical formations, they are jumping over the stones, and very often on the way also the bears are eating them. Sielu, joka matkaa ylöspäin, hyppii yli kivien ja vastavirtaan, ja vielä tuo virta ei edes kulje millään lailla tasaisesti, vaan on hyvin jyrkkää nousua.
Ja monta kertaa myös karhut syövät sitten kaloja matkalla. So it means that it is a difficult journey back home, tarkoittain, että matka kotiin on hyvin vaikea. In our mantra we say, I leave the father's home and turning back I save. Meidän mantrassa sanomme, minä jätän isäni kodin ja palatessani pelastan. The opposing sign is the Virgo. Merkki, joka on vastakkaisesti kaloihin, on neitsyt. In both of these, the huge amount of love is streaming forth. Kummassakin näissä merkeissä suuri rakkaus vuodattuu molempien merkkien kautta. So there are much deeper relationships to this feminine sign in Pisces that we may think about. On hyvin paljon suurempi mystiikka kalojen ja neitsyen ja tähän feminiiniseen merkkiin, kun olemme kenties monta kertaa ajatelleet. Thus we know that the sign Pisces is one of the typical father signs. Kun taas ajattelemme kaloja, niin tiedämme, että kalat ovat erityisesti ikään kuin tämmöinen yksi tyyppi isämerkistä. When we think about these three signs, the Capricorn, Aquarius and Pisces, then the Pisces is the king, the Pisces is the father, Sanat Kumara, and also the prototype of the world savior. Kun me ajattelemme näitä kolmea merkkiä, kauris, vesimies ja kalat ilmentävät isää, Sanat Kumaraa ja myös maailman pelastajaa. But this, that it is related to Virgo, the great mother, we have in Pisces this softness, we have the caring part, and when we think about how Buddhists are thinking about the Lord Maitreya, who is the Christ and very much related to Pisces, they are explaining how Lord, the Lord Maitreya, is like the mother of all. Kun ajattelemme kaloja ja kalojen liittymistä Kristukseen, joka on suuri rakkauden merkki, buddhalaiset sanovat kertoessaan tai puhuessaan Herra Maitreyasta, joka on Kristus, kuinka hän on ikään kuin kaikkien äiti, ja siinä mielessä me näemme tuon syvän yhteyden kaloista neitsyeseen, joka tuo kaloihin hyvin tällaisen herkän ja pehmeän ja ylläpitävän, toisista välittävän energian. I leave the father's home and turning back, I save. Minä jätän isäni kodin ja kääntyessäni takaisin, minä pelastan. So what does this saving means to us? Mitä sitten tuo pelastaminen meille merkitsee? It is something so big beyond the human understanding. It means that the sacrifice has to be like the natural readiness in oneself. Kun me ajattelemme pelastamista, se on niin suurta ja itse asiassa todellista. Se tarkoittaa, että ihmiseen on kehittynyt ikään kuin toiseksi luonnoksi antaa oma itsensä ja pelastaa. It is said that only very few will end in the sign of Pisces. Puhutaan siitä, että hyvin harvat lopettavat maallisen elämänsä kaloihin. Meaning this, that we leave the earthly career behind us in some sign. Mostly in humanity we live in the sign of Aquarius, into the world server. Useimmin me jätämme oman maallisen taipaleemme vesimiehen, joka on
maailman palvelija. But then, if one is invited to become or chosen to be in that group, who is able to become the world's saviors, it is indicating on our planet the highest possibility to sacrifice. Jos me kuitenkin pystymme lopettamaan elämämme kaloissa, jos meidät on kutsuttu tai valittu siihen, se ilmentää kaikista suurinta mahdollisuutta uhrautua. It indicates the ability to give totally oneself. Se ilmentää suurimmassa tasossa olevaa kykyä antaa oma itsensä. We see in that possibility to somehow dedicate to the higher cause so strongly that that is possible, and that we can see in very high ways how the sixth ray is functioning, and that we can say also when we think about the planet Neptune, which is the special ruler of Pisces. Kun me ajattelemme tällaista suurta kykyä omistautumista suuremmalle tarkoitukselle ja kykyä antaa täysin oma itsensä, se ilmentää korkeammalla tasolla olevaa kuudetta sädettä, ja siinä mielessä tuo säde, joka myös tulee Neptunuksen kautta, joka on anteeksi, kalojen yksi erityishallitsijoista. We have the other planets, Jupiter, then Pluto and Pluto. Meillä planeettahallitsijoina on Jupiter, Pluto ja Pluto. Jupiter is very much understood by the philosophical energies and these expanding energies, which are also covering the energies of Pisces. Me näemme Jupiterin kautta, kuinka se laajentaa ja tuo tämmöisen filosofisen puolen, joka ilmentyy yhtä lailla kaloissa. But in one sense, when we think about these three rulers, the Jupiter and the Pluto, they are also related to death. Mutta sitten taas, kun ajattelemme Jupiteria ja tai näitä planeettoja Jupiter ja Pluto, ne myös liittyvät kuolemaan. And in one sense, the Pisces is the final death, the sign of the final death. We have some signs as well which are very strongly related to death, as Scorpio is, and there too we have Pluto, which is the special ruler of Scorpio. But in Pisces, the death is so final, it is completing, which is a huge, huge arc which has been gone through. Kun ajattelemme kaloja ja sitten millä lailla kalat liittyvät kuolemaan, kaloissa kuolema on ikään kuin tämmöinen viimeisin kuolema. Meillä on monta merkkiä, joissa kuolema ilmentyy, kuten esimerkiksi skorpioni, ja Pluto on skorpionin erityishallitsija, mutta kaloissa tämä Jupiter ja Pluto ilmentävät tätä suuren syklin viimeistä kuolemaa, viimeistä jättöä, taakseen jättöä, jossa sitten palaamme ikään kuin seuraavaan sykliin. So after Pisces we start a new cycle. We have those shorter cycles within our lives where we are moving into Pisces, and after that comes the resurrection in Aries, the new beginning. They are always very powerful moments, even in those smaller circles and cycles. Ne hetket, jolloin siirrymme uuteen sykliin, tuohon oinaaseen, joka on
kalojen jälkeen ylösnousemuksen merkkiin. Ne ovat hyvin voimakkaita myös ihmisen elämässä. We all, in one sense, whatever this kind of cycle is and the horoscope for the forerunners, but we can somehow think that we are in the end of this cycle or this horoscope of the forerunners, because the time in 10 years is going to end as well. And in that sense, when we think about that the Pluto, which is the ruler of Pisces, is now in Capricorn, and all of these energies which Capricorn are indicating are thus very powerfully related to the energies of Pisces and the theme of Pisces. Nyt jos ajattelemme, että kalojen Plutto kalojen hallitsijana on kaurissa ja kaurismaisissa energioissa, ne liittyvät myös tähän suureen edelläkävijöiden horoskooppiin, vaikka emme tiedä siitä, minkälainen horoskooppi se on, mutta kuitenkin me olemme lähestymässä näitä viimeisiä vuosia, 10 viimeistä vuotta tätä edelläkävijöiden aikaa, joten jollakin lailla nämä kalojen energiat vaikuttavat nyt. And in one sense, when we think about that the Pisces are symbolizing something which is old, the earlier cycle, as yet we are not in the new cycle either. The Aquarian age is not starting before 2117. So we have still the tail of the Pisces upon us. But yet we can think that we all are now preparing for the next step. We are preparing for that great new cycle which is coming. And that's why to study the Pisces is also for us very important, that we would understand what all kinds of things we have to grasp and finish, that we are ready to go forward. Kun me ajattelemme sitten taas, että uusi aika on alkamassa, ja tämä kalojen aika ilmentää vanhaa mennyttä, ja sitten taas vesimiehen aika uutta tulevaa. Tämä uusi sykli vielä ei ole täysin alkanut. Me olemme näitä viimeisiä asteita kaloissa edelleenkin, mutta joka tapauksessa me kaikki valmistelemme jo tuota suurta uutta tulevaa sykliä, jonka sanotaan sitten alkavan vuonna 2117. The Pisces is a global sign. Myös kalat ovat tällainen globaalinen merkki. It is said that in Pisces we take from all signs. Sanotaan, että kaloissa me otamme kaikilta muilta merkeiltä. Ja sen tähden me voimme myös ajatella, että kun me otamme muilta merkeiltä, me myös otamme muilta kansakunnilta. When we think about that we are taking from all signs, we can think about how we take also from all other nations. When we have the moments of Pisces as we have now, it is a beautiful time to relate to whole humanity. Kun meillä on näitä kalojen hetkiä, kuten nyt, niin ne ovat kauniita hetkiä, jolloin me voimme virittäytyä koko ihmiskuntaan. This time is also beautiful moment and possibility to align with the Christ. Tämä hetki on myös kaunis hetki, jossa me voimme virittäytyä Kristukseen. Those who have been studying the work of Master Decay, you know about the hierarchy, you know about the placement where the Christ is standing in relationship to hierarchy. Kaikille meille, jotka opiskelemme mestari Dekon opetuksia,
Me olemme nähneet, me olemme puhuneet hierarkiasta ja tiedämme, mikä on Kristuksen asema hierarkiassa. He is the head of the hierarchy. Hän on hierarkian pää. And yet in the sense that he is not the oldest of the masters, but he is still the head. Meidän on tärkeää huomata, että Kristus ei ole vanhin mestareista, mutta hän on jo hierarkian pää. So there we see some secrets about the soul evolution. Tässä me näemme jotain salaisuuksia sielun elämästä. The one who in one sense is not the most experienced is still in one sense the most experienced. Me näemme tässä yhden tärkeän asian, että hän, joka ei kenties ole kaikista kokenein, on kuitenkin jossain suhteessa kaikista kokenein. And now we talk about to be experienced in that how to express the love. Ja nyt me puhumme juuri siitä, että kuinka Kristus on kokenein, millä lailla ilmaistaan rakkautta. Yes, we know, we talk in so many ways on our planet about love. I just read some days ago that there is 90% of all what human beings are doing in their art or in literature, in film industry, wherever we go, we talk about the love. And of course we have to remember the music. Luin vasta muutama päivä sitten, että 90% mitä ihmiskunta ja ihmiset sitten tekevätkin, 90% se ilmentää rakkautta. Puhumme sitten musiikista, taiteen alueesta, taikka sitten filmiteollisuudesta. And we know that the whole theme of love is working through the whole solar system. Ja me tiedämme, että tämä rakkauden teema kulkee läpi koko aurinkokuntamme. So how we would be able to advance in our spiritual life? Mitenkä sitten me pystyisimme kehkeytymään omassa henkisessä elämässämme? It is really worth of meditating Christ. Todellakin on tärkeää meidän mietiskellä Kristusta. He is the greatest teacher of love. Hän on kaikista suurin rakkauden opettaja. He is the avatar of love. Hän on rakkauden avataara. As well he is the prince of peace. Mutta samalla hän on myös rauhan prinssi. And this peace and love, they walk together. Ja rauha ja rakkaus, ne kävelevät ikään kuin keskenään. Maybe we all can take this into our hearts throughout this whole month of Pisces, when we prepare the power that this, the love which is increasing us, will actually kill and destroy something away, because behind that is even bigger, even more superior love. Rakkauden kasvaessa, rakkauden tullessa voimakkaammiksi, se myös tuhoaa. Se tuhoaa pois sen, mikä on rakkauden takana vielä suurempi rakkaus. So let us all, in that sense, try to find the place within us where this living quality of love
is living in us. Koittakaamme nyt löytää itsessämme tuo kaikista ihmeellisin kohta, missä elävä rakkaus meissä löytyy. Let us imagine with the eyes of Christ. Nähkäämme nytten Kristuksen silmillä. Our tiny planet in the space. Nähkäämme meidän pieni planeettamme avaruudessa. And let us try to sense and listen the sound of love. Koettakaamme kuulla ja nähdä rakkauden sointu. The humanity which is striving towards the hierarchy, towards the planetary heart center, the planetary love center. Nähkäämme, kuinka meidän pieni ihmiskuntamme pyrkii kohti sydänkeskusta, planeetaarista sydänkeskusta, kohti rakkauden keskusta. We can sense strongly what it does to our etheric body when we touch the living point of love. Voimme tuntea, mitä se tekee meidän eteeriselle kehollemme, kun kosketamme elävää rakkautta, elävän rakkauden pistettä. Somehow it creates upon the planet triangles. The personality life is symbolized by the square. Persona-elämä symboloituu neliön kautta. But the soul life via the triangle. Mutta sieluelämä puolestaan kolmion kautta, kolminaisen energian kautta. All of those who are now working through the triangles, you have your triangle work functioning. Please align now with your triangles or your triangle. Ne, jotka työskentelevät kolmioiden tai ovat kolmiotyössä, virittäytykää nyt omien kolmioiden tai kolmion kautta. And we link through that into the greater triangle work throughout the planet. Virittäydymme nyt koko planeettaa koskevaan kolmiotyöhön. And we are aware of the higher triangles above us. Ja olemme tietoisia korkeammista kolmioista, joka on yläpuolellamme. And we let these vivid and vivifying energy go through us, vivifying and stimulating the horizontal triangle work. Ja me annamme mielikuvassamme näiden korkeimpien kolmioiden kauttamme elävöittää ja stimuloida horisontaalista kolmiotyötä.
And we can imagine this living, energetically living co-work throughout the planet with all the disciples. Ja me voimme nähdä tämän elävöityneen kolmiotyöskentelyn läpi koko planeetan kaikkien oppilaiden kautta. And then that affecting and going further in humanity, touching the whole humanity. Ja tämän energian, joka kulkee pidemmälle ja koskettaen kaikkia planetaarisesti. And also pouring lower into the lower kingdoms ja jatkaen matkaansa alemmille luomakunnille. Our brothers and sisters, smaller brothers and sisters in animal kingdom, pienemmille sisarillemme ja veljillemme eläinkunnassa, and plant kingdom ja kasvikunnassa. And to mineral kingdom ja kivikunnassa. Calling the changes towards the light. Kutsuen muutosta kohti valoa. We align with the Master DK. Virittäydymme mestari DK:hon, who is present and now looking at all the working disciples, joka tällä hetkellä katsoo kaikkia työskenteleviä oppilaita. And we send the blessings to all of the disciples who are working at the moment around the planet. Siunamme kaikkia oppilaita, jotka tällä hetkellä työskentelevät ympäri planeettaa. With gratitude in our hearts, we salute the great ones. Kiitos sydämissämme, me tervehdimme suuria yleviä. We are very clear about the work which is done now behind the scenes. Olemme hyvin selvillä siitä, mitä tehdään tällä hetkellä näkymättömissä verhojen takana. We feel the great work which is done everywhere. Me tunnemme tuon suuren työn, joka tehdään kaikkialla. And we align with the United Nations. Ja virittäydymme Yhdistyneisiin kansakuntiin. We align with our own master. Me virittäydymme nyt omaan mestariimme. And to this path which is going before us and is behind us. Ja tuohon polkuun, joka on meidän edellämme ja meidän takanamme. Visualize your master sitting in your heart. Ja näe mestarisi istumassa sydämessäsi. And we sound quiet om, ja lausumme hiljaisen omin. We salute the Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa. We salute the Master Kutumi.
tervehdimme mestari Kutumia. We salute the Master Paul the Venetian. Me tervehdimme mestari Paul venetsialaista. We salute Master Seraphis Bey. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä. We salute Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. We salute the Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. We salute the unnamed Master of the Seventh Ray. Tervehdimme nimeämätöntä seitsemännen säteen mestaria. Let us align the higher triangle. Virittäydymme nyt korkeampaan kolmioon. We salute the Bodhisattva, the Manu and the Mahajohan. Tervehdimme nyt Bodhisattvaa, Manua ja Mahajohania. Visualize the point of hierarchy. Visualisoi hierarkian piste. And all these beautiful rainbow colors pouring into humanity. Ja näe kaikki nämä kauniit sateenkaaren värit vuodattuvan ihmiskuntaan. In the midst of humanity, in the heart of humanity, stands the Christ. Ihmiskunnan joukossa, ihmiskunnan sydämessä seisoo Kristus. Let us dedicate ourselves in his name and remembering how he promised to be at present if ever two or more were gathered in his name. Omistautukaamme nyt Kristuksen nimelle, muistaen kuinka hän sanoi olevansa läsnä, jos kaksi tai useampi olivat kokoontuneet hänen nimensä. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Welcome his presence.
toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. And we keep this living realization alive in us. Pidämme elävänä tämän huomion Kristuksen elävyydestä itsessämme. And because the Pisces is the sign of the Father, ja koska kalat ovat isän merkki. Through the Christ we align with Shambhala. Kristuksen kautta virittäydymme Shambhalaan. And the great king in Shambhala. Ja suureen kuninkaaseen Shambhalassa. Our Father in heaven. Meidän isämme taivaassa. Visualizing the huge center of light. Visualisoiden suuren valon keskuksen. And at least symbolically and in our imaginative, we can think about turning back towards the Father's home, and by that turning, saving. Ainakin symbolisesti ja mielikuvassa me voimme nähdä, kuinka käännymme kohti isän kotia, ja kääntyessämme me pelastamme. Whomever we love and we have loved, our love is touching all of those sentient beings, and we, by our love, we can save. Ketä tahansa olemme rakastaneet, ja meidän rakkautemme on koskettanut kaikkia niitä. Ja kaikki ne kääntyessämme me pelastamme. Pisces is in the other category when it is reflecting or when it is expressed in higher terms than any other sign. Kalat ovat ikään kuin kokonaan toisessa kategoriassa, jos se ilmentyy korkeammalla tavalla. It is very much related to our head center. Kalat liittyvät todella vahvasti meidän pääkeskukseemme. Thus in the head we receive, and via the head we receive
all the surrounding energies. Me saavutamme ja vastaanotamme pääkeskuksemme kautta kaikkia ympäröiviä energioita. And thus it is the superhuman sign, ja niin se on ikään kuin tämmöinen yliinhimillinen merkki. In Pisces, we have the receptors which are sensing the whole humanity. Kaloissa me saamme ikään kuin sellaiset tuntosarvet, jotka voivat tunnistaa koko ihmiskunnan. Let us now imagine ourselves deep in the waters. Nähkäämme nyt itsemme syvällä syvällä vesissä. The water is the sign of purification. Vesi on puhdistautumisen merkki, but yet it is also the sign of memory. Mutta se on myöskin muistamisen merkki. In Pisces, we are connected to all that, what has happened. Ja niinpä kaloissa me olemme koskettuneita kaikesta siitä, mikä on tapahtunut. We deal, we purify everything what has happened. Me käsittelemme ja puhdistamme kaiken sen, mikä on tapahtunut. And the water carries the electricity. Ja vesi myös johtaa sähköä. So the water is receptive to the spirit. Ja niinpä vesi on vastaanottavainen hengelle. The decanates, which are connected to Pisces, are or the symbols behind the decanates are very interesting. Nämä symbolit, jotka liittyvät dekanaatteihin, kalojen dekanaatteihin, ovat hyvin mielenkiintoiset. We are not studying them, the mythology of them, at the moment, because we will have one meditation by Master DK, but we can have them for us to just give some more aspects and more understanding about the Pisces. Me käsittelemme näitä myyttejä, jotka liittyvät kaloihin, vaan me nyt käymme niitä vähän läpi, jotta se antaa meille pientä mietiskelyn pohjaa. The first constellation, which is related to Pisces, is the band between two fish. Ensimmäinen tuo konstellaatio, joka liittyy kaloihin, on nauha, joka on kahden kalan välillä. It is symbolizing several things, of course. Se symbolisoi monia asioita tietysti, but one is about the antakarana, between the lower and to the higher, which has to be built. Yksi, mikä kuvaa tätä nauhaa, on antakarana, joka täytyy rakentaa alemman ja korkeamman välillä. It is also the eternal relationship with the personality and the soul. Se myös kuvaa ikuista suhdetta persoonan ja sielun välillä. It also indicates the great love of the soul angel who has to its lower expression the personality. Se myös kuvaa suurta rakkautta, joka aurinkoenkelillä on hänen alempaa persoonansa kohtaan. It indicates the relationship of karma. Se kuvaa karman symbolia. We never, even though we would try to move to other direction, there will be always the band which keeps us together, and we can never escape from our debts. Tuo
Nauha ilmentää sitä karman linkkiä, että vaikka kuinka yrittäisimme uida, mihinkä suuntaan, toiseen suuntaan haluaisimme, niin tämä nauha pitää meidät yhdessä niin kauan, kun asiat ovat tasapainotettu. The tendency of Pisces which tries to escape. This band is telling about that chain which never can cut and we never can escape. Ja kalojen tuo yksi luonteen piirre yrittää paeta paikalta, kuvaa sitä, että emme koskaan pysty pakenemaan. So this is relating to that, how this great soul is going to be the one who serves the others. Ja tämä suuri nauha ilmentää sitä suurta rakkautta, kuinka korkeampi tulee palvelemaan toisia. And this is the great symbol of that, how the Christ was washing the feet of the disciples. Ja tuo suuri symboli ilmentyy juuri Kristuksessa, joka pesi oppilaidensa jalat. And we have been talking about that in relationship to Aquarius already. Me olemme tietysti puhuneet tästä jo yhteydessä vesimieheen, mutta we can think that also in relationship to Pisces, because it's the feet which is purified by the water, by the great one, all that which is indicated, the lowest part of the body, the legs, which belongs, the area which belongs to Pisces. Ja tässä se suurin symboli, jossa vedellä puhdistetaan ikään kuin alin osa ihmiskehosta, jalat. The next constellation is Andromeda, which is chained, the soul who is chained into matter, and how the soul is going to be released. Ja seuraava konstellaatio on Andromeda, jossa sielu on sidottu, kytketty aineeseen, mutta joka sitten vapautetaan. So there we have the great energies of that in Pisces, however deep we are in the matter and chained in prison, we will be released. Kuinka tahansa syvälle me olemme sitten aineeseen sidottuja, me kuitenkin tulemme olemaan vapautetut. And it is happening in that relationship between the Aries and Pisces, ja tämä tulee tapahtumaan siinä yhteydessä Oinas ja Kalat. In Aries, the first decanate is ruled by the Cetus, the sea monster who tries to eat the Andromeda, the soul. Ja sitten ensimmäistä dekanaattia Oinassa hallitsee Cetus, hirviö, merihirviö, joka yrittää syödä tuon sielun, but Perseus, the higher aspect of the soul, will release the one, the soul incarnated from matter. Mutta sitten korkeampi sieluaspekti pelastaa tuon inkarnoituneen sielun aineesta. And then the last one where we end, the whole zodiac is the Cepheus, the king, Sanat Kumara. Ja niin me sitten lopetamme koko zodiakin Cepheukseen, eli kuninkaaseen Sanat Kumaraan. He is the one who is to come. Hän on se, joka on tulossa. And it is also indicated that the next polar star is going to be in Cepheus. Ja niin seuraava, sanotaan, että seuraava pohjan tähti tulee olemaan tässä konstellaatiossa. Through Pisces, the great energies, especially there when we are coming to the last degrees of Pisces, the great energies from the king,
Sanat Kumara, and his secrets are revealed. Mitä myöhemmissä asteissa kaloja me olemme, siellä paljastuu Sanat Kumaran salaisuuksia. So now we will have this short meditation by DK. Nyt me katsomme pienen mietiskelyn, joka liittyy, jota voimme ajatella hyvin liittyvän kaloihin, joka on DK:n yksi mietiskelystä. So we can have our eyes closed. And we can prepare ourselves. Meillä voi olla silmät suljettuina ja voimme valmistaa itseämme. At the time of the full moon, picture to yourselves an ocean of blue. Täyden kuun aikaan näe itsesi edessä sininen valtameri. And upon the horizon can be seen slowly rising a blazing sun. Ja näet horisontista hiljalleen nousevan kirkkaan auringon. Picture yourself as throwing yourself into the ocean. Näen nyt itsesi heittäytyvän veteen. Free of all encumbrances, worries, anxieties and cares. Täysin vapaana kaikista huolista, ahdistuksista, sitoumuksista. And as swimming towards a rowboat. Ja näe itsesi uimassa kohti soutuvenettä. Lying midway between you and the rising sun, joka on sinun ja nousevan aurinkosi, auringon välissä. As you swim, you become aware of your crew brothers. Kun uit, tuletkin tietoiseksi ryhmäsi veljestä. Also swimming in the same direction, jotka myös uivat samaan suuntaan. You recognize, know, and love each other. Ja sinä huomioit ja tiedät, että rakastatte toinen toisianne. Then visualize yourself as climbing into the boat. Näe sitten itsesi nousevan tuohon veneeseen. When all the group are in, then see yourselves as each grasping an oar and together, rhythmically and steadily, rowing towards the rising sun. Ja näen nyt teidän ottavan kaikki yhdessä airoja ja yhdessä rytmisesti. Ja vakaasti soutuvan kohti nousevaa aurinkoa. There is harmony of stroke, of purpose and of direction. Näet soutaessanne, että teillä on harmoninen soutorytmi, tarkoitus ja päämäärä.
Then see, between you and the rising sun, a figure moving toward you. Nyt näkin nousevan auringon ja itsesi välissä. Hahmo alkaa liikkua kohti sinua. It will be myself, the Master Decay, coming from the light in your direction. Se olen minä, Mestari DK, joka tulen valosta sinun suuntaasi. In the clear pathway of the light you can see me distinctly. Näet minut selkeässä auringon muodostamassa polulla. You see me together. Sinä näet minut yhdessä. And now we will keep this as in our vision. Ja nyt me pidämme tätä oman itsemme visiossa. Master DK, who is representing the masters and the cooperation with the masters and disciples. Ja nyt me ylläpidämme tätä. Mestari DK, joka ilmentää muita mestareita ja symboloi yhteistyötä oppilaiden ja mestareiden välillä. Keep the silence. Me ylläpidämme hiljaisuutta. We go deeper within the energies of the full moon. Me menemme yhä syvemmin täydenkuun energioihin. And we listen the bells. Ja kuulemme kellojen soivan, the bells of Shambhala calling, Shambhalan kellot, jotka kutsuvat. Thank you.
We see the sun, the blazing sun. Me näemme kirkkaan säteilevän auringon. And we feel the master and the masters. Me tunnemme mestarin ja mestarit. We can say together with thought. Me voimme sanoa nyt yhdessä ajatuksella. Into the light we move, beckoned thereto by thee. Out of the dark we come, driven thereto by the soul of all. Up from the earth we spring, and into the ocean of light we plunge. Together we come. Together we move, guided and led by the soul we serve, and by thee, the master we know. The master within and the master without are one. That one are we. The one is all. My soul, thy soul, the master, and the soul of all. Valoon kuljemme sinun sinne ohjaamana. Pimeydestä tulemme kaikkien sielun sinne kuljettamana. Ylös maasta nousemme ja valon valtamereen sukellamme. Yhdessä me tulemme. Yhdessä kuljemme ohjaamana ja johdattamana sielun, jota palvelemme, ja sinun, mestarin, jonka tunnemme. Mestari sisällä ja mestari ulkopuolella ovat yksi. Tuo yksi olemme me. Yksi on kaikki, minun sieluni, sinun sielusi, mestari ja kaikkien sielu. The energies of the full moon are pouring for several days. Täydenkuun energiat vuodattuvat useamman päivän ajan. Almost in every tradition, the 3 days before and the 3 days after were looked at as sacred time. Melkeinpä kaikissa traditioissa 3 päivää ennen ja 3 päivää jälkeen täydenkuun katsottiin olevan pyhää aikaa. We are in the time of sacred time. Me olemme pyhän hengen ajassa. Ja pyhän ajan ajassa. Now we are moving towards the great moment of the spring equinox. Me olemme myös lähestymässä suurta aikaa, kevätpäivän seisauksen aikaa. In coming weeks, muutaman viikon kuluttua jo. Let us prepare very well. Valmistautukaamme hyvin. Tietoisesti jättäkäämme taaksemme, jonka pitää jäädä taakse. Let us consciously leave behind us what has to be left behind. Something will always die in us if we follow the zodiac, the sacred year. Kaikkina aikoina, jos seuraamme pyhää vuotta,
me joudumme jättämään jotakin. Joku kuolee. Something has to always die and past. Jonkun täytyy aina kuolla ja jäädä taakse. It is the law of life, se on elämän laki. Let us ponder carefully. What is that that we must leave behind? Mietiskelkäämme tarkasti, mikä se on, mitä meidän tulee jättää taaksemme. Thus, these coming times are really the times of leaving behind in whole humanity. Sillä nämä tulevat ajat ovat aikoja, jossa koko ihmiskunnassa meidän täytyy jättää taaksemme. We have to leave something old, something which is related to Piscean age, something about that we have to leave behind. Jotakin, mikä liittyy kalojen aikaan, meidän täytyy jättää taaksemme. These great energies of Pisces will help us. Nämä ihanat kalojen energiat auttavat meitä siinä. Let us dive in this beautiful blue ocean that DK talked about. Uikaamme, sukellakaamme siinä ihanassa sinisessä valtamerassa, josta tiibettiläinen puhui. In the water we sense the all. Vedessä me tunnemme kaiken, mikä on kaikkeutta. To hold the energies of Pisces, taking from all, and being stable and steady. As DK was talking about, that together we row steadily forward. It is a task to hold these energies in that way. And as in other last signs, we have to learn to work as a group. We row steadily towards the rising sun. Kuten DK puhui, meidän tulee yhdessä soutaa. Vakaasti soutaa kohti nousevaa aurinkoa, sillä ainoastaan ryhmänä me pystymme sen tekemään, ja kaikki nämä viimeiset merkit kertovat siitä, että meidän tulee oppia tuo ryhmätyö. For the last vision, we will leave this, how we all are in the boat. Viimeisenä visiona me jätämme mieliimme, että me kaikki olemme samassa veneessä. Together, rhythmically and steadily we row. Ja niin yhdessä, rytmisesti ja vakaasti me soudamme. And to this we are going to end our meditation, ja tähän me lopetamme mietiskelymme. We bless everyone, me siunaamme kaikkia. We bless every single nation, me siunaamme kaikkia kansakuntia. We bless the leaders of the countries. Me siunaamme kaikkia maiden johtajia. We bless the United Nation. Me siunaamme yhdistyneitä kansakuntia. And let us bless also the coming times which humanity has to go through. Siunaamme myös tulevia aikoja, jonka läpi ihmiskunnan on mentävä.
And we give our gratitude to all, to our inner helpers. Me kiitämme kaikkia sisäisiä auttajia, the angels who were at present, enkeleitä, jotka olivat läsnä, our brothers and sisters in physical incarnation or out of incarnation. Me kiitämme kaikkia sisariamme ja veljämme, jotka olivat inkarnaatiossa taikka toisella puolen. We give the masters. Kiitämme mestareita. The great white brotherhood. Suurta valkoista veljeskuntaa. And we give our deepest gratitude to our eldest brother, the Christ. Ja syvin kiitoksemme vanhimmalle veljellemme Kristukselle. And our Father in heaven, isämme taivaissa, and our Mother, the Holy Spirit, ja äidillemme Pyhälle Hengelle. Namaste, dearest friends from Finland. Namaste täältä Etelä-Suomesta. May the coming times and these coming 3 days be very strong in your alignment with the great ones. Olkoon nämä tulevat ajat ja varsinkin nämä 3 seuraavaa päivää hyvin voimallista yhteydessä suuriin yläviin. Thank you very much for your participation. Kiitoksia todella paljon teidän läsnäolostanne. And until the next time. Ja seuraavaan kertaan. Bye bye. Namaste.